siinä alpaa, jos meet sinne. No, on niin vaan harmittaa, kun mä en ole silleen, että varmaan enää pääse, kun tuolla osaa rakkaan. Lepottaviin mörsäreitä. Se on vaan kalavalla. Tällaisia ahveja. Siis johonkin tuli se on jo häpällä kuva, jossa saa jo puolet litraa pullon koko sen ahvenen. Siis niitä tulee koko aika siellä. Tällaisia ahveja. Vähän niinku ihan... Tommosia ahvenia. Ton mittainen se oli, mikä sillä oli, mutta tommosia suurin piirtein koko ajan. Tää on pienen hauen koko. Mato-ahveja tarvitsee haukia. Ne ei ole koskaan nähnyt, ne on monta vuotta käyty kalat siellä. Se on koko ajan haukia siellä. Mä en nyt matoa oikein virallisesti. Joo. Vähän kelaista taaksepäin, se on niin jäi kiveä. Pikkulaitorilla ollaan. Ja takas tää tommonen hauki. Ja Asko ja Kaponen ja Katja meitä. Tää oikeastaan poikkas siimaa. Aika paljon. Niin sulla ei ollut tapsia. Verkät.